Moi. Viimeksi meillä oli puhetta noista kannibaaleista, nyt vampyyreistä. Tiedättekö te, miksi vampyyri oli iloinen, kun tytär pääsi naimisiin? Saatiin uutta verta perheeseen. Mutta nyt tulee vaikeampi. Mitä se anteeksi, vampyyri tilasi siellä ravintolassa? No, litran kokista. Ja kolmas juttu ravintolaan liittyen, niin mitä pyromaani sanoi ravintolassa? No se sanoi, että saaks täällä polttaa. Mutta sitten vakavampiin asioihin tiistaina on jätettävä kunnaisvaaliehdokaslistat. Mä tiedän, että mä oon itse lasitalossa, kun en ole ehdolla, mutta mä veton kaikkiin BenTVn katsojiin, että lähtekää ehdolle kunnallisvaaleissa kokoomuksen listolle. Monessa kunnassa on vielä tilaa listalla. Ja jos ette itse lähde, tai vaikka lähtisitte, niin yrittäkää saada kaikki kaverit ehdolle, koska yhteisten asioiden hoitaminen on mielenkiintoista ja arvokasta. Ja on upeeta, ja arvostan kaikkia niitä yli puolueen jotka lähtee sinne valtuustoon hoitamaan kuntalaisten, kaupunkilaisten yhteisiä asioita. Tällä viikolla täällä eduskunnassa on puhuttu monesta asiasta, mutta torstain kyselytunnilla kävi kyllä taas kerran ilmi, että vihreiden populismilla ei ole näinä aikoina mitään rajaa. Nimittäin kyselytunnilla vihreät antoivat semmoisen mielikuvan, että nimenomaan Suomi olisi saanut paljon pyyhkeitä kansalaisjärjestö Amnesty Internationalilta sen raportissa. Me tiedämme Amnestyn että se tekee arvokasta työtä. Totuus sen raportista on kuitenkin seuraava. Raportti käsitteli noin 150 maata ja aluetta, ja Suomi kuului siihen pieneen harvalukuiseen joukkoon, esimerkiksi Kanadan, Ruotsin, Norjan, Hollannin kanssa, jotka saivat kaikkein vähiten huomautuksia tässä Amnesty-raportissa. Ja nyt vihreät siis antoi ymmärtää, että juuri Suomi olisi joutunut Amnestin hampaisiin. Kaiken kaikkiaan kannattaa muistaa, että Amnesty, joka tekee hyvää työtä, se on kansalaisjärjestö, se ei ole mikään riippumaton ihmisoikeustuomioistuin, ja Suomen pakolaispolitiikka kaikilta osin noudattaa Geneven pakolaissopimuksen ja Euroopan ihmisoikeussopimuksen vaatimuksia. Samassa keskustelussa Ville Niinistö vaati, että Suomen pitää antaa oleskelulupa niille turvapaikanhakijoille, joilla ei ole oikeutta kansainväliseen suojeluun, eli jotka ovat saaneet kielteisen päätöksen, mutta jotka kieltäytyvät lähtemästä Suomesta pois. Hei, haloo! Jos me annettaisiin näille ihmisille oleskelulupa Suomeen, niin mitä merkitystä olisi koko turvapaikkaprosessilla? Jos lopputuloksena kuitenkin on se, että kun sä kieltäydyt lähtemästä, vaikka voisit lähteä ja sun kuuluisi lähteä, niin sit sä saat oleskeluluvan. Eihän siinä ole mitään mieltä. Silloin me voitaisiin koko turvapaikkaprosessi saman tien lakkauttaa. Tämä siis tällä kertaa. Nyt mäkin lähden muuten hommaamaan lisää niitä kokoomuksen kunnaisvaaliehdokkaita. Moi! Pä, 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 pä.